Joo. Ole hyvä. Sulla on kuitenkin Idols-historian paras englannin kielen ääntäminen, niin englanniksi totta kai. Ja sitten mietittiin vähän sellaista, että pitäisi pistää jalka vähän vapattaa tai väkättää. Sitten jotain vähän uudempaa tuotantoa. Joo, ei ole varmaan semmoista musiikkia tyyliä, mitä itse kuuntelisit lievästi vapaa-ajalla. Joo, kyllä tästä tulee hyvä. Noi, hyvä. Hieno tyttö.